Huomenta, se on puhuva pää tässä. Tulipahan lapsetkin vietyä jo kouluun ja samalla lukaistua tämän aamun Hesari. Siellä olikin aika hyviä uutisia siitä, että oma puolueeni on kirimässä kokoomuksen kärkipaikkaa kiinni ihan oikeasti ja todella. Ne on kaikki ne isot ja globaalit asiat, jotka vaikuttavat tähän asennemuutokseen ja myös kaikki hyvin pienet ja paikalliset. Myös Turun asiat vaikuttavat tähän muutokseen. Tuuli on taatusti kääntymässä, minä ainakin uskon siihen. Perustelen sitä sillä, että kyllä me ihmiset haluamme kohtuullisuutta, oikeudenmukaisuutta ja tasa-arvoa ja reilua peliä tämän päivän maailmaan. Valmistaudu vain sinäkin lokakuun lopun kuntavaaleihin ja pysy vauhdissamme mukana. Tervetuloa mukaan!